Joo, remminvaihtohommia. Tai ensin tässä nyt oli vähän jakoremminvaihtohommia. Ajattelin pestä tän nyt ensin. Ensin niin, no eihän tää nyt satana millään hyvin olla saatu. Mä ajattelin, mikä rupee sihisemään. Ja mä ajattelin, no siellä joku satana letku sihisee tai jotain mitä vittua. Saatana, niin tuo johto, niin tuosta kuori paskan. Hinkannut tuohon kiinnikkeeseen, mihin se on ollut. Mä aina vaan mä pesin pyörääkin tuossa noin, niin... Et saatana, mikä täällä sihisee? Onneksi ei kerkenyt palaa koko paska. Mä lautan, että tästäkin hommasta. No, ei kerennyt vissiin nyt kärsiä, pitää käydä kaikki nuo johot vielä läpi. Ne on ollut pitemmän aikaa vissiin. On sen saattanut palaa, mutta se on vähän huono, kun ei ole palovakuutusta. Tää ei tietysti minkään arvoinen ole tää auto, mutta... Kuitenkin. Että semmoista, jos tämä vielä pääsis vaihtaa joskus tuon remminkin vielä. Semmosta.